paikoillenne. Näin ovat 11 ruotijalkoja liikkeellä. Saadaan aikaiseksi, kun lähdettiin liikkeelle. Kärjessä on numero 360 Eetu Lindman, Oulun Urheiluliitto. Sitten siinä on 364 Arttu Simanainen, Joensuun Kataja. Huijat vähän. Ei ole 12-vuotiaiden sarjaa. Ja nyt sitten kärjessä on 364 Arttu Simanainen Joensuun Katajasta. Sitten 362 Oskari Kärki Lauttakylä Luja ja sitten 360 Eetu Lindholm Turun Urheiluliitto, kun kierros on matkaa jäljellä. Siinä on vielä sitten kuusi poikaa kärkiryhmässä mukana, mutta nyt kolmen kärki alkaa hieman erottautua. Ja nyt lähtee sitten Oskari kärkiin, Lauttakylä lujastaa kärkeen. Ja häntä seuraa Arttu Simanainen Joensuun Katajasta. Turun Urheiluliiton Eetu Lindholm on kolmantena. Nyt on 800 metriä juostu ja vauhti kiihtyy. Näyttää siltä, että tämän kisan voitto olisi menossa puittisiin. Vielä 100 metriä. Ja näin tulee sitten Oskarin kärkiin, Lauttakylä lujaa. Ja vielä loppuun asti viimeiset metriä. Nyt tulee tiukka rutistus. Arttu Simanainen Joensuun Kataja